Tervetuloa Elektroniikka TV:n suoran lähetyksen pariin tänään lauantaina. Tänään otetaan nyt sitten ja jatketaan mafiapeliä ja se lähtee niin kuin sitten tästä näin kohta käyntiin. Viimeksi päästiin kirkkotappelusta pois. Katsotaan mihin tällä kertaa päädymme. Näin. Tallennukset siirretty tälle koneelle, jolla nykyisin taas pelaan näitä ja lähetän näitä lähetyksiä. Ja missä me olemmekaan tässä kohdassahan me nyt sitten olemme. Maalle piti lähteä. Eli nyt taas pitäisi olla sitten aika lailla tämmöistä normaalia ajelua vaihteen vuoksi. Paitsi että, niin no joo, kyllä tätäkin kautta pääsee. Paitsi että nyt on yksi juttu näköjään tässä, on vähän hullusti mulla. Pitääpä muokata sitä hieman. Ja sitten pitää vaihtaa. Yksi ainut juttu on vähän väärin tässä näin. Suostuuko se nyt sitten taas toimimaan yhtä aikaa? Suostuu näköjään sen verran. Eli mitäs? Mikäs se nyt oli, mitä mun piti tehdä? Niin, se oli täällä toisessa sittenkin ikkunassa. Noin, nyt on ehkä vähän parempia sitten vielä. Ei noin. Nyt se on hyvä. Tänne itselleni tämä näkymä myöskin. Ja vielä toi, ja noin ja näin. Nyt sitten se jatkuu. Ja näkee mitä tekee. Vaikka täällä onkin aika pimeä kaupunki tällä kertaa. Thank you.
Onneksi en tänne ei ole kelloa käymässä. Pelkkä kompassi tuolla ylhäällä. Ei tarvitse ehtiä tietyssä ajassa sinne. No joo, mennään ohitse. Ja siellä paikka, minne pitää mennä. Junaradan ylitse siitä ja tuolla noin se on. Kunhan sitten vaan onnistutaan taas menemään oikein. Tännekö se pitää mennä ilmeisesti? Kyllä. Hey, Tommy. We're going to a farm outside of town to pick up a couple of truckloads of good booze. One of you with us in case of any trouble, but it should be real easy. We don't really have to do nothing. Just be there. The boys will load up the trucks, and we'll come back. Sam's already there waiting for us, so probably be drinking most of it before we even get there. I'll do the driving. Cops have been paid off, so there's nothing to worry about. Looks like I could have just stayed home and slept. Hey, if I gotta be up, you gotta be up. Let's go. It's the life. Police, countryside, stress. You know, we ought to do this more often. Better in the daytime.
I think you'd rather be with Luigi's little girl. Sarah, right? That's your night shift. Lay off. What do you know about her? Same way as everybody else knows. Heck, even Luigi knows you're chasing her. I figure you ain't too bad. You saved the virginity after all. But I bet you stole it right back, huh? Shut up, Polly. I didn't know you were there. Nah, come on, Tom. I'm kidding. She's a good girl. You're good for each other. I ain't so sure. Somehow I can't imagine coming home and saying, "Guess what, Sarah? Had a hell of a date at work today. I had to kill 10 people. You can't talk about stuff like that at home. If you don't act like the way they describe you in the papers, and you're good to her, just ignore all that crap. Hey, she's loaded. So it seems normal to you to hide who you really are from your own wife your whole life. Don't worry so much. Damn it. What's going on? Sam should be waiting here, but he isn't. Smells fishy. Look, we'll wait here with the trucks. You go quietly, check out what's going on. Thanks for the confidence. Here's some toys to take with you. Selvä, tehdäänpä se, paitsi että ensin tehdään yksi pieni juttu vielä, joka näköjään on täällä minulla väärin. Ihmettelin, että miksen... Miksi täällä itselläni ei nämä äänet kuuluneetkaan, mutta tuota... Nythän minä sen tajusin juuri, mikä siihen vaikuttaa. Joten vielä tehdään vähän pientä säätöä. Ja laitetaan siksi aikaa näkymään tuosta tuo. No niin, nythän se, sekin asia on kunnossa sitten vihdoin viimein. Joten nyt sitten taas jatkuu, paitsi että väärä kuva. Jälleen kerran, se olikin toi, mikä piti laittaa päälle. No niin, ja... Mieluiten vielä... No joo. Menkö nyt noin? Ei se noin ole hyvä. Näin. Ja nyt sitten taas pääsee jatkamaan. Ihan justiinsa. On niin pimeitä, ettei näe mitään, mutta tuota... Jotain varmaan tapahtuu kohta taas. Jotain yhtä vaikeaa kuin kirkkotappelu.
huikea paikka löytyy. Jesus! Hey, your friend, he's fallen sick. Who are you? Are you from the police? Yeah, Mr. Morello and the sheriff would like to send their regards and inform you that from this point on, they'll be taking over your duties here. Jaha, sitten palat takaisin, mistä me tulimme. En mä ainakaan täällä. Jostain täältäkö me tulimme, ilmeisesti. Kaikki vaikuttavat samannäköisiä. Täällä ainakin seisoo ehkä joku. Ei seisoo. Ei tää oo se vaikka missä me oltiin. It's the life. Police, country. Oli tää sittenkin oikea paikka. Jaha. Stop.
There isn't time for that. There isn't time for that. Truck crew, out there in the back, they wasted them. What? What about Sam? You see him? No, I didn't see him, but the barn was locked. He might be in there. We ain't leaving without him. We have to go back and get him. Okay, we'll go back, but we gotta find a crowbar or something so we can break open that barn door. Okay, let's go. Jännä juttu, että kuitenkin tuosta äskeisestäkin selvittiin sitten yhtäkkiä kuitenkin. Kyllä nyt pitää tehdä tää yksi juttu näköjään tässä kuitenkin vielä. Kun on toi... Niin... Aha.
se sitten meni ja kuoli. Just a light. Ja nyt sitten tää kaikki pitää tehdä Ullille. No onneksi nyt kuitenkin sain tämän pyssyn takaisin, joka äsken unohtui. Heitin sen vahingossa pois. Ja nyt näkee jo tästä näytöstänikin vähän paremmin, kirkkaus liian. Matala oli tässä näin, mutta nyt on tuota ihan hyvä kirkkaus. Jospa se nyt onnistuisi. Kuitenkin ainakin vähän helpompi tehtävä kuin edellinen. Jos vaan osaa löytää oikea tunne. Mitäs nyt sitten? Nää yhdet jäi tänne kyykistelemään. Mistään ei tule ketään. Kukaan ei sano toisilleensa mitään. No nyt se tuli. Aha, nyt mä olin oikeaan kohtaan. What about Sam? Did you see him? No, I didn't see him, but the barn was locked. He might be in there. We ain't leaving without him. We have to go back and get him. Okay, we'll go back, but we gotta find a crowbar or something so we can break open that barn door. Okay, let's go. You boys stay here for now and watch the trucks. Waste anyone who gets within 100 yards. Besides us, of course. Ei taas se kuoli. Minne se häviää? Se voi olla se, missä se oikein tapahtuu.
En nyt taas oikein ymmärrä sitä. Olis pitänyt katsoa taas kertaalleen netistä, että miten tämä pitää tehdä. No, yleensä yksi kerta semmonen, joka ei onnistu, ja sitten seuraavalla kerralla onnistuu. Kun tätä peliä jatketaan, näinhän se yleensä on meidän näissä lähetyksissä mennyt. Paitsi alkupäässä kuitenkin oli sen verran helposti aina tehty kuitenkin kaikki tehtävät. Ja lähinkö mä taas väärään suuntaan ilmeisesti. Joo, lähdin. Tietenkin lähdin. They're all dead! What? Truck crew, out there in the back, they wasted them. What? What about Sam? Did you see him? No, I didn't see him, but the barn was locked. He might be in there. We ain't leaving without him. We have to go back and get him. Okay, we'll go back, but we gotta find a crowbar or something so we can break open that barn door. Okay, let's go. You boys stay here for now and watch the trucks. Waste anyone who gets within 100 yards. Besides us, of course. Okay, boss. No niin, tuonne se menee. No nyt mä video viimein näin, minne se meni. Vaikka että... No niin, paitsi että nyt sitten toinen kuoli. Muuten hyvä. Nyt ainakin näin minne se meni. Eli pitää sinne juosta ja tappaa kaikki sieltä niin ensin. Jatkaa vaan sinne meno.
nyt ihan mukavasti energiaa tällä hetkellä kuitenkin vielä jäljellä. Paitsi että pystyn hävitin tietenkin jonnekin taas vaiheessa painaessani väärää nappia. Mutta nyt on kuitenkin toinen pysty käytössä. Tietenkin minä senkin nyt sitten ammuin tyhjäksi ja nyt sitten pitäisi. Olisiko näillä kenelläkään? Nyt ainakin löytyi joku. Tai ei. Miksi se meni hävittämään sen ensimmäisen, nyt ei selvitä tästä tehtävästä kuitenkaan taaskaan, koska hän tarvitaan ase. Truck crew out there in the back, they wasted them. What about Sam? Did you see him? No, I didn't see him, but the barn was locked. He might be in there. We ain't leaving without him. We have to go back and get him. Okay, we'll go back, but we gotta find a crowbar or something so we can break open that barn door. Okay, let's go. You boys stay here for now and watch the trucks. Niin. Waste anyone who gets within 100 yards. Besides us, of course. Kuitenkaan niitä tyyppejä hävittämään vieläkään täältä näin. Näin. Mistä on? No. Et nyt heitä sitä pois. Niin se heittää sen tottakin pois. Pitää siis katsoa se yksi välivideo pois, kun samasta napista, mistä katsotaan välivideo, niin se heittää aseensa pois. Jesus! Hey, your friend, he's fallen sick. Who are you? Are you from the police? Yeah, Mr. Morello and the sheriff would like to send their regards and inform you that from this point on, they'll be taking over your duties here.
They're all dead! What? The truck crew, out there in the back, they wasted them! What? What about Sam? Did you see him? No, I didn't see him, but the barn was locked. He might be in there. We ain't leaving without him. We have to go back and get him. Okay, we'll go back, but we gotta find a crowbar or something so we can break open that barn door. Okay, let's go. You boys stay here for now and watch the trucks. Waste anyone when we get to within 100 yards. Besides us, of course. Okay, boss. Mikäs se oli se yksi huijaus, jolla saa vähän lisää energiaa. Se voisi mitään pikaisesti tehdä, niin selviää vielä paremmin tämäkin tyyppi ehkä mahdollisesti. Ja sitten tosiaankin laittaa tähän aseeseen, joka on mielestäni parempi. Näin, mitä sekin toimii, ja sitten lähdetään matkaan. Ja nyt mennään suoraan sinne, missä ne ammuskelijat on, kun tiedetään, että sinne pitää mennä. Ja ei ainakaan toi toinenkaan tyyppi kuole, jota pitää tässä suojella. Juu, tänne vaan. No voi hitsiläinen, tämä oli erikoinen. Se jäi ilmaan roikkumaan ja sitten joku ampui sen. Taas pitää tämä juttu. On tässä vielä hetki aikaa, että niin sanottua lähetysaikaan, joten eipä siinä. Ensimmäinen lähetys yleensä aina mennyt uuden jutun. Jos on johonkin uuteen kohtaan päästy, niin yrittäessä sitä ja sitten seuraava onnistuessa.
bastard. They're all dead! What? The truck crew, out there in the back, they wasted them. What? What about Sam? Did you see him? No, I didn't see him, but the barn was locked. He might be in there. We ain't leaving without him. We have to go back and get him. Okay, we'll go back, but we gotta find a crowbar or something so we can break open that barn door. Okay, let's go. You boys stay here for now and watch the trucks. Waste anyone who gets within 100 yards. Besides us, of course. Okay, boss. Nyt tuli, kun se rupesi taas vaan kävelemään, mitenkä tästä pääsi eroon tästä kävelystä. No nyt se rupesi kävelemään taas, tai siis juoksemaan, eikä vaan kävelemään. Ja yläkerrassakin on siis joitakuita, niin kuin piti, melkein arvasinkin sen kyllä. Tos jonnekin, voi vitsi. It's the life. Police, countryside, stress. You know, we ought to do this more often. Täytyy sanoa, että tässä tapauksessa kyllä taidan lopettaa tähän näin, koska ei vaan näytä oikein onnistuvan. Seuraavalla kerralla sitten onnistutaan ja lähetysaikakin tulee täyteen pikkuhiljaa ja kaikkea tämmöstä, niin huomenna sitten taas joku ihan muu peli. Siihen asti moi moi. Mennään tällä nytten tällä kertaa ja tuota. Kiitos seurasta ja huomiseen, ja siinä on tosiaan aivan muuta peliä, jossa pärjätään ehkä hieman paremmin taas. Joten se on moi. Tykätkää ja tilatkaa. Nähdään seuraavalla kerralla.